Niin, sitten sitä kuultiin Tapio Lahtelin kanssa sitten joskus siinä viikon alussa, että jaha, tämmöistä kaikkea tehdään, ja me mentiin. Ilmoitettiin se Limberille, että jaha, meillä on kuultu, että näin tapahtuu. Meidän tehtävä oli silloin jo Fatserin oma, koska se oli Fatserin velkaa niin paljon se oli. Ja Limber sitten tutki asiaa ja jyrkänsä ja potkut, mutta ihan silloin voidaan katsoa verotuslaki oli se, että jos joku huijaa, niin firman tuotto oli sentään se huijauskin, jolloin se ei joutu sitä kärsiä mitenkään, mutta saa vähän potkut ja järjestää se toisella tavalla. No, silloin tehtiin hirveän määrän levyjä ja silloin tuli ne ensimmäiset sun hittiskin oikeastaan tällä justiin, siis 45-46 niin. Tuli nämä Tule hiljaa tässä sama surusta ja siitä se lähti. No. Ja sitten se rupesi jo johtamaan levytyksiä ja oli tullut sun itsenä. Kyllä joo. Mä hoitin tuolla Niittokadun siellä kellarissa. Se pää otti kattoon. Saatana matala ja toivota akustiikka. Aivan toivota. Toivoton. Ihan toivoton. Täysin toivoton. Minkälaista se työnteko silloin oli? Se oli semmoista aika pioneerihenkistä. Se oli silloin vielä vahakakulla soitti, joka täytyy aina hioa uudestaan, jos meni. Se piti onnistua. Se piti onnistua ja se piti etukäteen siis miksata valmiiksi. Nyt miksataan tämä tuntikausi yhtä kappaa. Silloin piti, se on jo valmis heti. Ja yhtenä hyvänä tuommoisena juttuna, kun ollaan kertoo tuo Rovaniemen markkinoiden levitys, siinä oli siinä kuorossa, oli Olavi Virta, Erkki Jukkanen, sinne Tiili. Me otettiin pari ottaa ihan nyt sisään selvä ja tunnelma oli aivan 100%. Ja nyt onnistui. Ja sanoi Ylkänen, joka on siellä takkaamassa ja kitaramäkki ollut päällä. Tunnelma ja me koko fiilis meni ihan down. Ja vaikka se versio, mikä on jäljellä, sekin on aika hyvä. Mutta se oli monta 100% parempi se, mikä epäonnistui. Kitaramäkki ollut päällä. Vahinko. Mutta kansalla ei tiedä, minkälainen se olisi voinut olla. Ei tietysti. Muista joku on joskus sanonut sua siinä aikaa, että se on aika ankara kapellimestari tommonen, että se vaaditaan aika lailla soittajilta. Se voi pitää paikkansa, koska minulta aikoina aika paljon rivimiehiä ja muuta myöskin vaadittiin. Se oli soittava suoraan kaikki ja sillä siisti eikä mitään anteispyyntiä ollenkaan. Niin mä tietysti pidin selvän, että suoraan soitetaan ja osataan se asia eikä räpistellä eikä reenailla mitään siitä. Minä pidän selvillä sitä paitsi toiminnon. Jos sanotaan jämptiydestä tai mitä se nyt on, että jämpti mikä jämpti, että myöskään työnantaja ei sitä saa pettää, eikä myöskään ketään, että jämpti mikä jämpti puolijaa toisin. No, sitten sä teit siinä aika lailla, sä rupesit tekemään kiertueita kanssa, 40, koska se toi se ei... Koska se nyt oli, oliko se 46-47, nyt tuli näin, että Olain Virran kanssa meidän piti tehdä yksi kierto, kuukauden kiertoa, mutta Olain Virrasta jostain syystä jäi pois siinä ja sitten tuli Henni Tiil, joka oli silloin jo levytehti ja niin edespäin ja oli keikkoja teki, niin se tuli kerran mulle sanoa, että kuule, että ja mä kuulas ihmetellä, että jaha, kuka semmoinen Toivo Kärki, joka tämmöisiä tangopätkiä tekee, että voisi tulla näyttää itsensä vähän. No minä sanoin, että Olain Virran kanssa soittelenkin jostain syystä jäi tekemättä, niin että no perkkuille ja lähdettiin ja kerättiin porukkoja ja lähdettiin kiertolle ja siitä se lähti sitten jotain sitten. Pidin yllä vuoteen 55, jolloin mä lopetin aktiivisen soittamisen. Siellä oli mukana erilaisia tyyppejä. Klaus Salmi oli yhden kesän, Pärre Föörös, nykyinen. Tämä suuri oikeusviskailu oli soitti klarettia ja viulua aivan loistavasti. Sven Asmusen tyyli ja Seija Lampila oli siellä ja Ingmar Englundvainen oli mukana. Ja Usko Dahl otti bassoa ja Nikola Jussila oli ja Ossi Runne oli mukana. Eli näitä vuosikausia oltiin noin 200-300 päivää vuodessa tuolla maakunnassa. Joo. No tästä on olemassa hirveä määrä kaikkia hauskoja juttuja justiin. Varmasti on. Sekä tosiaan että niin, kuviteltuja tekstit. Niin, aika hauskoja matkoja varmasti noina monet ja vaikka rankkoja. No, kyllä, ne oli rankkoja. Ne tietysti oli tuota, maantiet oli huonot ja autot oli huonot ja yöpyminen oli jossain matkustajakodissa vähän sitä sun tätä ja niin päin. Täytyy saada leipää. No, se ilmeisesti kuitenkin tämä vaikutus, että sinä olet jäänyt sun perheellesi jollain lailla ehkä vähän niin kuin etäiseksi johtuen. Se on juuri asia, että juuri tämän rahan ansaitsemisen takia ensinnäkin kiertueelle ja sitten sen lisäksi silloin, kun mä rupesin elokuvia säveltämään. Ensimmäisenä säväsin välirahoa aikana
yhdessä Olavi Karun kanssa, kun tulikin TV:stä tässä talvella. Aika hassoa kuulla vanhaa juttua. Niin mä sävelsin silloin noin, mähän sävelsin kaiken äkkiään, ennen kuin tuli uudet aallot, niin sävelsin 50 kokoilla elokuvaa. Tuli täyteen. Niin mä sävelsin noin 5-6 elokuvaa vuodessa ja tein muutaman 100 kappaletta levylle tämän kiertoon lisäksi, että perheestä joutui kärsimään lapset nimenomaan. Kontaktit oli heikot ja vaimoni kyllä aina kävi, mä sanoin, että tervettiin, mutta on pitkällä lenkillä tuolla jossain, mutta paljon enemmän mulla oli aika lasten lapsille kuin omille lapsille. Johtui juuri näistä syystä ja jatkosti ja omasta työstä silloin, kun mä olin Helsingissä. Mutta sehän on vanha juttu, se on yleensä, mitä pitäisi uudeta aikaa perheelle, mitä työlle ja rahansa työlle, se on tämä, kuinka sitä teet, jompaa kumpaa jää tekemättä. Vanha vitsi Jaakko Muri tästä kauan, ne valitti kuin on rahaa, eikä tuu teostaa rahaa. Minä sanoin, että ei ole hyviä ralleja, niin kyllä teostaa tulee rahaa sen jälkeen. Jaa, mutta pitäisi seurustella perheen ja lapsen kanssa. Minä sanoin, että jaa, siinä se on se alituinen, mitä uraat mihinkin. Älä valita, sitten ei tule rahaa, jos kerran seurustat perheen kanssa enemmän kuin on kohtuullista. Jos saat myöskin rahaa enemmän. Joo. No, tuosta rahasta puheen ollen, niin se rupesi sitten niin kuin 40-luvun jälkipuolesta tuossa sodan jälkeen, niin se pääsi niin kuin enemmän rahoihin kiinni sitten, että sä rupesit saamaan enemmän töitä ja enemmän sävellyksiä. Ja... No joo, kyllä, kyllä. Mä sain sävellyksiä tietysti levittäjiä ja hoidin levityksiä ja elokuvista tuli aina jonkun verran ja teosto alkoi sitten myöskin jauhaa pikkuhiljaa rahaa. Mutta mä tietysti en mä kyllä oikeastaan varoihin päässyt siinä mielessä oikeastaan ollenkaan. Minä joudun valtion verottaisin entistä enemmän ja enemmän, että vielä 60-luvun alussa, niin minä oli jatkuvasti oma vekseli tuon Munkkinen koppi, jatkuvasti jolla maksoin valtionveroja, että se oli kyllä kovaa aikaa. Valtio verotti ja minä pidin itse sutkorit elintasoja ja vaimoni piti vielä korkeampaa elintasoa, että kaikki rahat menitti, ei ole sitä mitään jäänyt. Niin, tästä tuli muuten mieleen, se siis suoraan sanoi tänne, että sama aikanaan Repestä joku on sanonut, että samalla lailla Repen vaimo piti korkeampaa elintasoa kuin ehkä mihin olisi. Kyllä joo. Monta kertaa kanttikaan. Että... Meillä oli Repen kanssa niin sanottu minun musta kirja, jossa aina Repen, kun hän tuli keikalta, niin hän sanoi, että pitäisi vielä Lempille täysraha. Nyt viittisi vaan lainaa se, ja sanoi, mä pitäisi kirjaa, ja miinus niin paljon. Ja niin kuin se on, mä olen kertonutkin, silloin minä aloitin, koska mun omatonta sanoi, koska Amerikassa on 50-50 säveltäjä ja tekstitekijä, niin silloin säveltäjä sai enemmän kuin tekstitekijä, ja esityskorvaksi tekstitekijä saanut ennen vuotta 61 ollenkaan. Niin mä oman tätä ruvassa soimaan silloin joskus 50 alussa, että ei tämä oikein ole, koska mä Helsingin arvoa ymmärsin. Niin minä vapaaehtoisesti maksoin mustana hänelle niin, että me saatiin yhtä paljon. Ja siinä aina sitä tuli, kun teostomaksi tuli ihan selvä. Siinä taas pantiin pluspuolet taas sitten siihen kirjaan. Ja silloin kun Helsingin kuoli, niin minä viimeisen lehden, jossa oli silloista rahaa, ja se on siis 1600 markkaa nykyrahaa, 160 silloin, siis vanha rahaa, niin sen viimeisen muistikirjan lapun, missä oli Repe oli tämän verran välkäjä, niin sen minä annan sadulle, että tässä on, tätä on sitten kuitettu. No. Se on sadulla vielä. Kerroin tämän, jota ei kukaan joo, ollut tiennyt. Joo, totta kai sitä. En tiedä, eikä täällä lempitä tietä vieläkään. Niin, joo, siinä Repen elämässä oli paljon sellaista, mitä varmasti ei. Joo, ei. Moni tietä. Mutta Pirun lahjana tyyppisen Helisman oli muuten sanottuna kyllä. Monta kertaa hänen kolmas jälkeen on kyllä hiljaa hengissä itkenyt kyllä se kaveri liiaista lähtee. Onhan nämä näppäriä veikkoja ja ammattimiehiä nämä nykyiset tekstit, en minä sitä halua sanoa, mutta kyllä se oli niin pirun yleislaikas kaveri se Helisma ja jumattoman nopea. Niin. Salama nopeasti mitä vaan. Se Helisman kuolema päätti semmoisen tietyn kauden. Kyllä, ehdottomasti. No, tämmöinen vielä näin aikaan, kun Repi vielä eli ja tuotatte levyjä. Ja, no, tuossa sä just sanoit, että se pitää yllä aika korkeita elintasoa ja sä panit rahaa menemään. Kyllä, kyllä. Se on aika suurettomasti, että siitä kertoo monet anekdootit. Joo, varmasti. Niin, yleensä missä ravintolassa, jos on seuraa, mikä hyvä se yleensä. Minä vasta ihan viime aikoina joku muu on maksanut yleensä. Ja mä hämmästyn, että hirveästi jatkuu, koska minä maksoin aina laskun. Oli ystäviä tai vieraan tai ketään niin lasku mulle. Joo. No miten sitä... Tätä karjalaisuutta. Niin, sitä se. Siis tässä kuitenkin nyt tapahtuu se, kun sä enemmän tulit tähän kaupalliseen musiikkiin kiinni, niin sä joudut niin kuin jättämään sitä sun jats
innostusta. Se valui taka-alalle, koska jatsilla ei näin pienessä maassa elä mulle suurimmassa maassa, niin se vaihdoi taka-alalle ja sitten täytyy tehdä. Musiikki sinänsä ei varmasti ole muuttanut, mutta rytmit oli toiset. Joo. Joku siksi olen surunen, niin jos mä olisin ollut Amerikassa, niin se olisi ollut slovari. Ja se olisi pelannut aivan yhtä hyvin, se on siitä syystä, että se nyt on tango ja kaikki, mutta tästä se johtuu, mutta ei mun musiikki olisi kyllä miksikään, mutta myöskään tuosta muualla. Mutta sä sait semmoisen tango kuninkaan maineen, tässä tuli just Tule hiljaa ja oli näitä... Aivan ilman omaa syytä, en minä ole erikoisesti tangoja koskaan säältä, ne oli vaan jostain syystä sitä. Muutenkin yleensä kun ajattelee näitä eri rytmejä ja tanssirytmejä muuta sodan jälkeen, niin levityksessä ja muutan keikolla, niin se oli paljon vaihtelevampaa kuin nyt. Silloin soitettiin Säkkilön polkkaa ja soitettiin joku vanha Everkin väli ja joku tangonpätkä, joku kansanvarsi. Että vaihtelu oli paljon suurempi. Nyt se on, osittain kuka sitten mitäkin harrastaa, niin se on käpertynyt määrittyyn pikku tommosiin sektoriin. Meidän soitettiin laidasta laitaan kaikki. Joo. Varsinkin silloin, kun mä sitten vibraan raahasin muutaman vuoden tuolla pitkin työväntalla. Ja muuten vibraan soittaminen, se on, mistä mä oon soittanut, että eniten tykän. Se oli hauskaa. Neljällä kapuloita. Se oli hauskaa. Kansa ihmetteli, että mikä toi, ja muun muassa Jaakko Salo, joka on tuossa, niin se mennä ensimmäisen kerran Varkaudessa siellä lavalla. Mä soitin vibraa, niin Jaakko Salo, nuori koulupoika, tuli kysyä, sanoi päivää ja kysyi, että mikä se on. Mä sanoin, että tämä on vibrafoni. Jaha, sanoi Jaakko Salo. Se muistaa sen vielä? Muistan, joo, ja hän muistaa myöskin. Sitten mikä se vehittää, mä sanoin, tämä on vibrafoni. Jaha, sanoi Jaakko Salo, ja oli siinä koko illan siinä, kaiti sanoi, ja se katseli, kun mä soitin kurkkua ja vibraa ilman. No, sillä se oli aika vaikea instrumentti siinä mielessä, just, että sitä piti rahata mukana ja kasetta. Ja... Se oli vaikea, mutta mä sovin mieluun autokuljettaja. Mä sovin sen kanssa, että mä maksoin sille X-markkaa joka ilta, että hän panee sen kasaan ja purkaa. Auto, että se on kauhea homma siinä. Se oli vielä se Jomi Leenon vanha vibra, Tidlund omisti sen jälkeen. Se on ensimmäinen vibra Suomessa, jossa oli puhtaat kielet. Ja silloin kun mä lopetin soittamisen, niin minähän myystä sen Lindströmille sen, jos oli puhtaat kielet, niin hän muutti siihen omaan, jossa oli hienot kuoret, tämmöinen kaari. Tämä oli tämmöinen vielä semmoinen vanha-aikainen 30-luvun tuotetta. Niin se muutti nämä minun puhtaat levyni siihen omaan hienoon kuoreen ja soitti monta vuotta vielä sillä vielä, missä mahtaa olla nykyään se. En tiedä. No. Niin se oli aika kiireistä aikaa justiin toi se 10 vuosi sodan jälkeen 55 asti sä olet keikoilla ja sitten välillä sä teet levyjä ja sitten teet aika paljon leffoja elokuvia kanssa sinne. Kyllä, 50 kappaletta niitä kerkisessä. Jaa, viimeisen päässä muistelin, että just 2 tai just 3. Kyllä se oli aika kiireistä aikaa. Miten sitten muuten elokuvat äänititte? Äänititte se samaan tapaan kuin yleensä, että se kuva oli kankaalla? Kuva ja, meni siellä ja siinä oli vaikeus elokuva. Musiikin sävellyksessä on 2 pahaa juttua. Ensinnäkin se, että kaikki nämä Pekka Puupan elokuvat ja kaikki, mutta jos se tapahtuu, jaha, 10,5 sekunnin perusta tapahtuu joku, joka se piti olla kaikki stemmata ja saada menemään. Ja minä, joka en ole kaverimestari tyyppi ollenkaan, mutta minä sekuntikellosta minä katsoin aikaa ja sen mukaan kaikki ne meni. Ja pyysin anteeksi muusikolta, että anteeksi, että minä vaan lyön tahtia ja koitan kremata, että antakaa nuo anteeksi. Jolloin ne muusikot yli suhtautui minuun fiksitty kyllä just tästä. Minä en leikkinytkään suuta kaverimestari. Minä ajattelin, minä olen mikään kaverimestari ollut. Minä koitan hoitaa tämän musiikin, että auttakaa nyt perkele tässä. Sitä kaikki auttaa. Niin sä et koskaan aloin ollakaan mikään kapellimestari? Ei, koska mä en ole kapellimestari tyyppiä. Onko se virhe vai onko sun mielestä huono vai paha puoli se, että sä et ole kapellimestari? Mä en ole kapellimestari tyyppi siinä, joka hienoi eleen tässä johtaa. En minä ole se tyyppi ollenkaan. Minä olen sittenkin säveltäjä ja sovittaja tyyppi. Mä voin kertoa hyvän esimerkin tästä. Mun ensimmäinen levysuotto, oliko se Sotien välissä, se oli tuolla Rexissä. Ja se oli teatteriorkesterin soitto. Jossa muun muassa sattui, kun Särkkä tuli sen kattoon, jaha, se oli 4 kornosoittajaa, niin jotka istuu kornot sylissä, niin sanoi, että hei, soittakaa. Ja sanoi kornosoittaja, että täällä on merkitty paussia. Ei, täytyy soittaa, sanoi Särkkä. No siellä on sitten pari kaveria, en viitti sanoa nimiä, vain ja molemmat, jotka, jaha, katsotaan, mitäs toi, minä kyllä sanon, kun mä tulin, että, jaha, että minä olen opetellut lyömään 4 ja 3 peli edessä. Että minä en ole mikään kapellimestari, minä en koita hoitaa tämä musiikin, että olkaa ystävä, jolloin kaikki yleensä suhtaat fiksit, mutta siellä oli pari vittuvaista kaveria. Siellä oli yksi kaveri, jossa soittaa yhtäkään, niin minä löin pois, että hei, että se on noin juoheista. Ei täällä ole mitään kaaria. Minä sanoin, ei siellä ole kaaria, mutta siellä lukee legato, joka tarkoittaa, että soitan juohelasta ja laulavasta. Joo, sen jälkeen meni hyvin.
Sitten se oli muutamat rumpetisti, että jossain numerossa X soittivat ihan mitä hyvänsä. Minä panin poikkeen, että hei, mikä se ääni sulla on siellä? Onko sulla soiva dis? Joo, tämä on soiva dis. Minä sanoin, että onko sulla soiva H? On. Onko sulla soiva gis? Jaha, otetaan huolestaan. Ne kokeili, että kuuleeko se perkele. No soittaa väärin. Kun ne huomasivat, että kyllä se perkele kuule. No. Sen jälkeen ei mulla koskaan ollut mitään pulmahdusta. No. Ei mitään pulmaa. No. Mutta ne, kato, se on vanha juttu, että muusikko kokeilee, jaha, kuuleeko se perun mitään. Vai eikö se kuule? Mm. Ja no huomasi, että kärki kuulee. No. Ja se oli pyytänyt anteeksi, että en mä mikään kaapelimista, mutta koitetaan tässä nyt saada tämä keikka kuntoon. Ei ole koskaan mitään vaikuttaa, koskaan se ei ole. No, tässä tuli sitten tuli nämä elokuvat, Serkan elokuvat sitten, jotka oli viiden elokuvia. Ja silloin sitten sait sen Repenkö sen ruman Rilomerin maineen sitten. Nimenomaan joo, joka silloin oli, ja silloinhan niin kuin otti historiasta ja lehdistä lukena, silloinhan meitä pantiin halavalla hirvittävästi. Luitko muuten tuota, missä lehdessä nyt oli? Oli tämä Arman Lohikoski kertomus siitä, kuinka tuntematon sotilas syntyi. Antaisiko se aika hyvä kuva juuri tästä hommasta? No, tai jossain täällä se on. Se on nyt aika hyvä tarina, joka kuvaa niitä aikoja. Siinä oli tosiaan, se oli sitten vasta 50-luvulla, niin 50-luvun puolella se Ruoska ja rakkaus. Niin oli juu, sen tarinan sä muistat, joo. No. Sehän tää on tehnyt tämmösi jutun, missä Helsingissä uudesta Suomesta. En mä tätäkään, tää on mulla ihan kynnestä, kun mä teen. Ai se on niin uudemmaa. En mä tätäkään tosiaan koskaan näin. Voisin ottaa, mä otan, kun mennään syömään, niin saaks ottaa tästä olokopia? Juu, ota pois juu. Kyllä. Niin se kertoo vaikka tuntut sotilasta, kun se alkoi nohti, siis joku sitä tehdä asiaa kyllä. Niin. Se nyt oli semmoista, mitä se oli. Minkä et sä löydä sitä tästä? No, älä. Ei se ole tarpeeksi paljon. No, mennään eteenpäin. Joo. No Serkkähän oli aika semmoinen kulmikas kaveri. Teitä oli niinku kaksi semmoista tavallaan, voi sanoa kulmikasta, että sekin joskus hyvin kulmikas semmoinen, niin miten sitten tulitte toimeen? No ei me oikeastaan aina oikein tultukaan toimeen, mutta pakko se oli tulla, muu oli pakko saada rahaa ja Serkkä oli pakko saada musiikkia vähän Rillumäärin elokuviinsa ja vähän muihinkin tuota niin, kyllä se meni sentään. Serkkä oli siitä hyvin, se oli ihminen, joka, jos oli joku lasku 1000 markkaa, niin se käytti 5 tuntia aikaa tinkiäkseen sitä 50, oli hirvittävä tyyntä, sä tinkit. Ja kun muskit oli soittanut, keikkaiset tulivat seuraavan viikolla hakemaan rahoja kassasta, niin Särkkä katseli kulmat kurttuja, mitä sä täällä teet? Se ei ymmärtää siis työntekijöitä yhtä. Se haukkui ne pataloihin, ne muskit, kun oli tehnyt työ ja halusi sieltä rahaa. Sä, mitä sä täällä teet? No, sun tehtävä voi kuitenkaan ajatella soittajakin sitten, että... Kyllä. Ne aikanaan kassasta sai. Siellä oli Holger Franspanin rouva siellä kassassa. Kyllä ne aikanaan rahansa sitä sai. Ja myös koko Elvis syntyi. Tiedätkö, mistä sitten Elvis syntyi? Ei. Elokuvan viidessä se syntyi tuota näitä nimenomaan levytuotteen vastaan, jotka eivät esimerkiksi säveteille halua maksaa mitään, niin. Vaan teostokorvauksia. Sehän oli perussyy. Ja Elvis perusti juuri, että saatiin aikaan siis jonkinlainen työehtosopimus tuota nimenomaan Särkän ja Orkon kanssa. Ja se, nykyään se pääpaino on aina teollisuudessa, mutta silloin se oli sitä varten. Ja yhtenä hyönä yhteyksellä mä voin kertoa, että sitten Särkän tuomari, se tyttären mies, Valtari, oli sitä laittamasta sopimusta, jossa todettiin, että 5 tahtia on yksi partituurin sivu, josta maksetaan määrätty maksaa. Sitten sattui kerran näin, että yksi sävelijä on laittanut sellainen pirun pitkän 10 minuutin huilusoolon ja kirjoittaa se partituurin sivulle, että näin sivulle tuli riviä hirveästi ja se Hannu Halonen, joka oli Särkäpuolista, tarkasti sitten partituurit ja ettei petetty. No. Tosi sitä petettiin kyllä, minä en koskaan pettänyt, mutta moneen kertaan samoja kamppaita. Ne laski, jaha näin, mutta jaha, tässä on näin ja näin, mutta sivua. Särkkä, että mitä? Eihän tässä on yksi sivu. Ei, 5 tahtia on partituurin sivu, se on sopimus. Jaa, mua on petetty, sanoi Särkkä. Ei voinut mitään. Sovittu, mikä sovittu. 5 tahtia vastaa partituurin sivu. Huvilusoolo menee 10 minuuttia. No joo. Mutta kyllä Särkäs on hyviä puolia ja se oli liikemies. Ja... No mites sun tuleminen sitten niin kuin Fatserille kiinteämmin sitten se
sitä, mutta... No kun minä vastaan kiinteästi ollut, se valui tavallaan tämä rytmifirma, tämä kun Ylkänen jo oli velkaa Fatserille, niin se valui koko rytmifirma Fatserille. Mm. Ja silloinhan jo 40-luvun lopussa ja 50-luvun alussa, niin mullahan tarvittiin muun muassa äänivuosista johtajaa, paikka on kartoittu 10 kertaa virallisesti. Mutta mä kerkiä, mä oon tästä kertoit ja muuten minä. Eli, mutta mä sitten valuin tavallaan sinne sen Ylkäsen sen firman mukana sitten ja jatkoin vaan sitä levitystä, mitä mä olin Ylkäsen tehnyt just Hendifiilin ja Helismaan ja Virran ja Rautavan ja kaikkien näiden kanssa, metrotyyppien kaikkien kanssa, mitkä sillä oli. Että mä sen niin kuin vinksarin sinne. Ja mitä tämä mun kustannushommaa, mikä mulla oli se oma yhtiö, 25 vuotta sijoittui siitä, että mä en saanut omia sävelyksiä, niin kukaan ei ollut kiinnostunut niiden painamisesta. Mun piti ruveta painaa itse. Joo, ja ensin jakoi levitukku ja sitten myöhemmin Fatser. Ei kukaan painaa niitä. No kuitenkin, se sitten valuutti niin tänne Fasulle ja susta tuli sellainen hyvin määrävä henkilö, koko tässä suomalaisessa iskevän musiikissa nimenomaan se, että sä tavallaan pääsit valvomaan tätä Fatserin levytuotantoa. Niin, no mä en ole sitä valvonut. Siellähän on erilaisia, Ossi Aalto siellä oli ja Klaus Salmi oli johtajana sitten se, mikä se on se, Johansson-timinen tyyppi, siellä oli erilaisia viskaat ollut johtamassa, jotka teetti levyä. Minä tein osan tuotannosta, juuri ne taiteilijat, jotka minun kanssa ympätäisi ja sen edespäin, tämä luontainen valinta. Joo. Ja muut teki sitten muita. Eikö kuitenkin sanotaan taiteilijakaartia tämä, niin sehän tuli aika pitkälle, tuli niin kuin sun kautta taloon, että sä olet sellainen musiikillinen johtaja, olet kuitenkin. Joo, ehkä näinkin voidaan sanoa, mutta mitään virallista johtajaa on mulle koskaan ollut missään. Joo, joo. Mutta se ehkä, minä ehkä olin aktiivisemmin kuin monet muut ja halusin tehdä töitä ja se oli joku tommonen viksahtanut tilanne, niin kuin yleensä koko tällä levyalalla yleensä, niin ei tänne yleensä tulla minkään kouluun ja sivilisaatioiden kautta, tänne vaan viksahtetaan jostain syystä, niin sinä kuin minäkin. Ei sillä mitään voi. Ja ehkä sitten viksahtetaan poiskin. Ei viksahtetaan sitten poiskin, jos tarvitaan. Eiköhän mene välillä kuulla syömään. No mennään. Tuossa syödäkin tehdä. Joo, mennään. Päivän tabletit. Dioktania. Tätä auttaako se pitää, mutta tulee asia. Apteekitilä. Tää? Apteekitilä ainakin. Joo, ja japanilainen lääkki. Me jätin junnaamaan noin sodan jälkeisiin vuosiin. Mitkä on tietysti aika tärkeitä, koska silloin aika paljon silloin toisaalta luotiin suuntaviivoja tälle suomalaiselle iskemusiikille ja toisaalta sun uralle. Uralle siihen. Että, no mites, silloin se työskentelit useimpien tunnettujen suomalaisten näiden solistien kanssa. Sitten siinä oli myöskin Tapsa Rautavaara tuli kuvaan ja Henry Thiel oli jo ja Olavi Virran kanssa. Sä oot aika lailla kyllä tehnyt töitä. Ja... Me pidin muuta Olavi Virtaa yhteyttä, vaikka se oli levitukus Semari Patsilla kirjoitettu firma, niin mä jatkuvasti pidettiin noin kerran kuussa yksi palaveri hotelli Helsingissä. Istuttiin noin iltaan, koska syypätä sieltä ettei jostain syystä keskenemme ja oli kiva tarinoita ja juoda muutama konekki. Mm. Olahan oli hyvin lahjakas. Oli erittäin. No mitä sitä, kuka sulla on niin kuin kaikkein läheisin? Tuossa aikaisemmin puhuttiin sitä, että sulla ei semmoisia ystäviä oikeastaan niin paljon, että laa on ollut, mutta siis Svepe oli kaikkein läheisin varmasti. Kyllä se melkein näin. Joo. Entäs sen jälkeen, onko sulla näistä esityistä taiteista tullut ketään semmoista, joka on ollut erityisen sua lähellä? No se on ollut tietysti näissä, mitä on tässä työasioissa joutunut tekemisiin. Ne on yleensä noi kansantaiteilijat lainausmerkeissä. Lähinnä tämmöiset tyypit, niin kuin Merri Rantamäki ja Pasi Kaunisti, jotka ei ole pähentunut miksikään ja jotka on vilpittömiä ihmisiä mun ymmärtäksessä. Niille, joilla on mennyt lettiin, joo, no, ei se Markku Arakas, mä sympatisin sen jatkosta, mutta hän ei sympatisin olisi minun kanssa. Joo. Eri syystä. Tosin nyt se otti yhden minun rallini ensimmäisen kahteen vuoteen laulettavaksi, koska sekin on Markku Aroni pahassa rauhassa tällä hetkellä, jos ei saa itsensä tuolle listoille, niin se käy huonosti. Ja se on monilla muilla kyllä se, että jos ei ne listalla nimi näy, ei suosikin listalla, niin silloin myöskään niitä ei ole olemassa. Mites mennään vielä tuon sun selvittämiseen ja siis levyjen tekemiseen, mitkä on aika lähellä
niin onko sulla mitään semmoisia ideologiaa tai semmoisia teesejä ollut siinä, että kun sä oot tehnyt tätä työtä, että mitkä on ollut niin sun lähtökohdat siinä? Ihan 50... Hyvä kysymys sikäli, että tämä nykyinen lähtökohta nykyisellä nuorella uudella säveltäjällä on mun nähdäkseni sikäli väärin, että lähtee rahasta. Hmm. Lähtee ja pitää tulla ensimmäistä paljon rahaa. Joku voisi sanoa, että nyt kärki valehtelee, kun se väittää seuraavaa. Mulla ei ole koskaan ollut siinä mielessä rahan lähtökohta. Mä olen tarkoitus vaan, että näppärä ralli, josta kansa pitäisi ja joka olisi muuten jäänyt myöhemmin. Tietysti rallit, jotka mahdollisesti jää elämään, niin kiinnostaa mun eniten kuin suuron rallit, vaikka ne tuottaa rahaa. Mm. Kyllä ralli, jos se on hyvä ja kansa tykkää sitä, kyllä se sitten tuottaa ensimmäistä tietoista rahaa. Mutta se ei ole mun lähtökohta koskaan kyllä ollut. Mm. Se on joku tommonen, jos hienosti sanoo, että se on tommonen alitainen pakko vaan kirjoittaa noottia. Ja se on just se, että tuota, ja se on semmoinen myötäsyntyinen peritty ominaisuus. Ja yleensä ne, jotka ovat kirjoittaneet nuottia ja ruvannut kirjoittaneet nuottia tavalla tai toisella, niin ne on hyvin aikaisessa vaiheessa ruvannut sitä tekemään. Että semmoista, jotka jonkun sivilaskelman jälkeen rupeaa kirjoittamaan nuottia, ei se onnistu enää. No. Yhtenä esimerkkinä tästä muutamasta takaperin yksi kaveri, jonka nimi ei viitsi sanoa, kun sä tiedät sen nimen. Se oli sivilaskelman suorittajan kaveriministerin tutkinnon ja se tuli ja pyysi audienssia. Ja että joutuu laittamaan sovituksia tullessa. Mutta hän on nyt tuota, suorittanut sen tutkijan, hän haluaa tulla sitten studioon kapelimestarin muuta. Mä ajattelin, että hän näytäisi vähän sovituksia. Mä totesin, että se oli yli 30 vuotta silloin jo. Mä katselin tätä sovituksia ja totesin, että kyllä se on generemmassa lukenut, mutta ei se ymmärrä musiikin perusolemusta, mitä siellä on. Mm-hmm. Ei silloin aavistustakaan. Mä ehkä varmasti koitin se, että kyllä ei tämän oikein näin käy ja ihmettelin sitä, kuinka hän näin myöhään tulee. Ja sanoin, että yleensä täällä alueella viksataan aika aikaisin ja nuottia kirjoitetaan kyllä jo ennen kuin melkein osataan kirjoittaa. Koska näin se on, että ne, jotka myöhemmin opintojen murin jälkeen rupeaa, niin ei niistä, en mä tiedä, onko missään maalla, pane kiinni vaan se. Missään maalla on se yleensä, ainakaan Suomessa ei ole yhtä esimerkkiä. No. Olli Heikkilä, mutta sekin on, kävi, sehän on musiikinopettaja, mutta hän oli kuukauden opettaja, mutta ei lähti pois, se on innoittava homma, toivota homma. Kaikki muut on viksautunut. Joo, se voi pitää paikassa. No mitkä siis lähtökohdat, kun tuota, sä sävelät, niin mistä sä tiedät, onko se kuin kappale niin kuin hyvä vai huono? Että tuleeko sitä niin kuin menestys vai ei? Kuule, ei sitä tiedäkään. Se on se vanha vitsi, että ainoa, mistä oltiin varmaan Helsingin kanssa, oli Rohonen markkinoilla. Se oli tehty kello 5 aamulla. Juotiin pullo kahden terän jaloviinaa ja tämä tuudesta täytyy muuttaa olla. Ja siitä oli, mutta en mä mistään musta varma ollut. Ei sitä voi olla varma koskaan. Se on niin monesta tekijästä kiinni. Se on ensinnäkin kiinni, jos otetaan ne tärkeimmät tekijät. Se on ensinnäkin sävellys sinänsä, soinnut. Sovitus, teksti, nimi, esittäjä, otollinen ajankohta. Kaikki nämä vaikuttaa, jos joku ralli menee tai ei. Esimerkiksi väärä laulaja, hyväkin ralli voi mennä aivan hukkaan, jos on väärä laulaja. Ja taas toisaalta se on tarpeeksi hyvä ralli, kansainveto vai joku, no justiinsa joo. Niin laulaa se kuka hyvänsä, se menee. Että se on niin iskevän suosio, että tämä on kansainvälinen homma, niin se on niin monesta asiasta kiinni. Miten sä yleensä... Mieluummin tehnyt niin päin, että sä oot säveltynyt, joku toinen on sanottanut sun. Kuule, se on ihan mulla saman tekevä. Helsingin kanssa tehtiin kuinka päin hyvässä. Joo, ei se mitään väliä. Ja valmistajan tuotteesta ei koskaan voi nähdä, eikä kuulla, eikä arvata useimmitenkään oikein, että kuinka päin se on tehty. Joo. Kaikkien paras on semmoinen, että runoilija on tossa ja minä olen tässä ja siitä katsotaan, jaha, mitä sanot tästä aiheesta. Joo, okei, no mennään sitten Kolumbia-systeemi. Se oli aika mielenkiintoinen vaihe. Joo, sitten se on monessa kirjassa oli ja tämmöisiä, mistä puhutaan paljon. Siellä silloin kaikki Helsingin tähtiluhti istui joka päivä. Mm. Joka päivä. Joo, ja tosiaan te riiteltiin tuosta ihmettä. Riiteltiin, minkä se oli eri mieltä tai yhtä mieltä tai muuta, mutta puhuttiin vaan musiikista, ei yleensä mistään muista, ei mistään naisista ja muista. Musiikista ja jatsista ja evergreenistä ja soinnuista ja jaosta ja kaikista muista. Levyjähän siinä aikaan ei oikein välirahoa aikana saanut, eihän vaan. Kyllä minä oikein muista, kyllä niitä silloin oli, että se täydellinen toppi ulkoista levyjen siis kohta oli jatkosodan aikana, jälkeen, joo. Jolloin ei saatu yhtään mistään, joo, paitsi Ruotsista ja Tukholmasta. Joo, no radio kuitenkin kuunneltiin silloinkin. Radioita kuunneltiin silloin, joo. Silloin se oli jo kuitenkin sitten tämmöistä swingin kulta-aikaa, että silloin oli nämä kaikki nämä amerikkalaiset big bandit. Big bandit, kyllä, joo, ne tunnettiin ja tiedettiin kaikki. Oli elokuvia, oli musiikkielokuvia. Kyllä. Joo. Ja Broadway meillä oli se, mutta tuli 30-luvun, niin kaikki ne tärkeimmät isivät, kaikki osasi ulkoa yleensä tämä. Joo.
Ja yleisöhän silloin kanssa piti tästä musiikista, että se oli kai se erilainen se suhtautuminen, joku sä puhut, että aikaisemmin soitettiin niin väkisin yleisölle semmoista musiikkia tätä swingia, niin nythän yleisö jo kai piti. Ymmärsi, kyllä. Ja nimenomaan nuorempi yleisö ymmärsi, että jaha, tää on tätä. Ja oli rytmit ja oli jai-klubit ja kaikki muut jo siihen aikaan. Kyllä, nimenomaan tää Furmanin jatkossa aikana. Tuossa muuten just välisodan välirahon aikana tapahtui tai siinä 30-luvun aikana se, että Dallapia, se, niin kuin se mahtikausi ja silloin putosi ja tuli Ramblers oli tullut ja tuli Erik Jaho ja Rytmipojat. Niin, Rytmipojat, joo. Siinä tapahtui semmoinen... Se oli just ensimmäinen moderniorkesteri Big Bandi Suomessa vuonna 1935. Niin. Eteenpäin, joo. Ja siellä varmasti muusikkuntaa vaikutti aika paljon. Vaikutti erittäin, joo. Mä muistan, että tämä Rytmipojat kävi Saarikon maksamana Lontoossa soittavasi yhden levityksen. Ja mua harmitti hirveästi, kun minun piti päästä siihen mukaan. Mutta ei, en päässyt soittamaan Kurttua. Joo. Ja Arne Koskela siellä oli. Mua harmitti jumalattomasti, mutta kun ei otettu, ne ei otettu. No vielä niistä Kolumbian ajoista, niin onko sinulla jäänyt mitään erikoista mieleen siis niistä keskustelusta, että ketkä siellä oli niin kuin, jotka niin kuin johti sitä. No ihan varmasti mitään johtoja, kyllä se on demokraattinen homma. Siellä vaan riideltiin tosiaan, mikä soitu pitäisi olla ja mikä on ja mikä vassoja ja mikä jako pitäisi olla missäkin teppussa. Ja puhuttiin yleensä jatsista ja Bitman musiikista ja Dixieland musiikista ja kaikista tästä. Niin se oli just se vaihe, siinä tuli nuoria soittajia ja sitten oli tämä vanhempi kaardi. Kuule, siinä ei ollut, siis tuommoista jakoa ei ollut. Ei ollut tota jakoa, siis mikä nykyään osittain keinotukset osittain on olemassa nuorempien vanhempien musiikkojen, vaan siellä oli siis jatsin kannattajat ja sitten saksalaisen musiikkojen. Se oli tämä vastakohta. Mutta esimerkiksi saksalaisen musiikkojen kannattajat, se oli yhtä lailla nuorempia soittajia sitten tein. Nuorempia vanhempia, jotka ei ymmärtänyt jatsista eikä oikeastaan jaosta mitään, ne oli niitä. Selvä. Toiset oli Amerikkaan suuntaan, tänne toiset oli Saksaan suuntaan. Joo. No miten sä teit kuitenkin levyjä kanssa välirahon aikana sinä? Että se... Kyllä te soitettiin. Silloin oli se saksalainen tekniikka, joka tuli niiden vekkintänsä kanssa ja silloin soitettiin. Joo, muistan oikein hyvin. Vuonna 40 kesällä mä joudun heti, kun mä pääsin siviiliin, niin joudun tuonne Käpylän työmäntalo soittiin. Siellä soittiin tämä saksmanni, se levitti kaikille yhtiöille. Ja me mentiin töihin kello 9 ja lähtiin pois kello 17, kaikki muutkin duunarit. Ja muistan vielä hyvin sen, että mäkin muistikirjaan kirjoitin esiin jaha kappaleen nimi ja yhtiön nimi, mitä soitettiin. Mutta sitten kun se oli pitkä vetä, sitten kirjoitin 4 viiva näin ja 1 näin ja yhtiö on BSO, jaha, tää oli Fatser, tää oli Vestalon, tää oli Levitukku. Soitettiin siellä monta sataa kappaletta, pari kolme viikkoa. Aikamoista urakointia. Solistit vaan vaihtui ja... Mitä? Solistit vaihtui, mutta mä en soitti. Minä joudun siitä... Niin hommien mukaan silloin muistan hyvin sen, se oli Levitukun levitys, jossa oli Paavo Raivosen piti soittaa Korttua. Mutta se ei soittanut suoraan. Ja jossain välissä Saarikko hermostui ja soitti mulle, muistin ennen sotia, mä olin ollut Rämmelissä mukana, ja soitti mulle, että hävitys tuolla soittaa. Ja mä joudun soittamaan ne, monet pitkään vieläkin soitan ne Arvi Tikkalat ja muut. Niin minä soitan niissä Korttua, osittain Korttua sitten pianoa. Kirosi hirveästi tommosia vaikeita äänenlajia ja soittaa Korttua. Tosiaan polkanpätkiä, mä en tykäsin yhtään, mutta minä soitin suoraan. Ja soitin keikat ja Raivonen jäi keikosta paitsi. Monta sata kappaletta soittiin. No silloin sä oot niin kuin varsinaisesti kosketuksen tähän levyteollisuuteen sitten, että... Niin, silloin se alkoi se enemmän, joo. No, mites muuten, niin silloin levytykset tehtiin tosiaan vähän eri lailla, että silloin, mutta silloinhan saattoi olla se, että vaikka oli eri bändin nimi, niin sä oot tullut melkein sama bändi kyllä, soittamassa, että siinä on niitä sopimusteknisiä hommia. Joo, niin silloin sitten johtavat huippumuusikot soitti. Joo. Katsomatta, kuinka yhtiö oli, nimeä vaihdettiin vai ja solistit vaihtui ja musiikki oli sama. Ja ne, eikö se ollut näin, että ne johtajatkin, siis kapelimästi sä oot olla aika nimellisiä monta kertaa, että mä vaan jostain kuulin joku sanoa, että sä oot olla näin, että ei ollut mukanakaan joku, jonka nimiin pantiin, jouduttiin panemaan joku levitys. Sitä mä tosiaan, mutta mä en ole siinä mielessä, mä vaan soitin sen, mitä nuottia eteen pantiin. Joo. Saatiin rahat pois ensin alle. Niin sä olet vielä niin kuin rivimiehenä. Nimenomaan joo, kyllä. Joo. Se tuli myöhemmin sitten. Okei, no mennään sitten siihen välirahan loppuun, kun jatkossa tauko sitten. Se tietysti ajatellaan, että voi perkele. Joo, paitsi tämä, että silloin ammuttiin ja kohdasta. Ja venäläinen joo, meni. Joo.
Mutta sitten tietysti kun hyökkäysvaihe ohitse ja mehän joudun olemaan Ilomatsissa Kollaajoilla, Aikilehdolla, Aittojolla ja sitten mentiin Petraskoon ja sitten Kontopohjaa, jossa on Sodanjoen käynyt monta kertaa ja melkein Karhumäkeen saakka. Ja sitten oltiin se ensin Niemellä ja sitten uuden vuoden aattona 41 joudun Syvärille, koska siellä venäläinen painosti kovasti ja saatiin tykistöön lisää ja siellä mä sitten olin sitten sen pari päivää ennen juhannusta 4. tultiin kovalla kielellä takaisin. Hyvä, että hengissä selvittiin. Oltais muuten jääty sinne. Tultiin siinä alussa kaupungista Laatokan koillispuolta. Tultiin siinä, kun venäläiset tuli tuulokseen maihin nousu. Oltais jääty siihen, ei ollut muuten yksi rantatie, joka Venäjä sai haltuunsa. Oltais koko se armeija jäänyt sinne tykistelin päivineen, mutta suomalaiset olivat rakentanut yhden tien metsän kautta, joka oli puoli valmis, jota venäläiset ei tiennyt. Sitä kautta päästiin pois, luulta olisi jääty sinne. Vai ikinä olisi sen jälkeen ollut täällä. Eikä monta muutakaan. Siinä olisi jäänyt muutama 10 vuotta miestä jää. Onneksi päästiin pois. Joo. No, siellä se sitten, sulla oli kuitenkin aikaa sitten enemmän kirjoittaa. Ja... Nimenomaan tämä hiljainen vaihe, asemasotovaihe, niin silloin me kirjoitin muun muassa nämä, mitkä silloin tämä Erkki Han Bigman laittoi. Näitä vanhoja Eukirina ja Stardustia ja muita. Kirjoitin ne sovitukset siellä tulojohtopaikan Montussa. Jotka sitten tosin ne epäonnistui. Tämä rytmiyhtiö, joka pani nämä levyille, niin epäonnistui, kun ne heiluivat ne levyt ja muuta. Mutta kyllä radio soittaa silloin tällöin aika hassoa kaloja kuin Stardusta. Se oli sitä, mikä silloin oli, ja ne muusikot, jotka soitti falskisti ja vähän väärää jakoakin ja muuta. Mutta se oli silloin. Ne Big Band oli se, mikä se oli. Joo. Niin nämä levyt tehtiin sodan jälkeen. Heti sodan jälkeen, joo. Se oli toistakymmentä Evergreenia, mitä mä kirjoitin. No sitten, oliko se tilaisuus paljon soittaa silloin sodan aikana? Ja esimerkiksi asemasodan aikana? Varsinkin minä olin yhden ainoan kotisetukiertueen tein. Siinä oli semmoinen viideorkesteri ja tuplakuoro. Me oltiin pari päivää, harjoiteltiin siellä jossain Syvärin pohjoispuolella, jossain lomakodissa. Ja sitten tehtiin semmoinen noin 7-10 päivän kiertoa Keski-Suomessa ja Etelä-Pohjanmaalla. Siellä oli yksi henkilö oli mukana, Tauno Äikkä, nykyinen Johannes Kerron Urkuri. Hänen kanssaan me laulettiin toista bassoa siinä kuorossa ja soittiin nelikentistä sillä kiertolla muun muassa Rahmaninovin Sismoli Preluli. Tiippaappii. Mä soitin vasenta puolta ja Äikkä ja parempana pienestä soitti oikein puolta. Sitten siellä oli tämmöinen viiteenustari, se soitti sikäläisiä, silloisia saksalaisia tangoja ja muuten. Mä soitin Kurttua, että siinä ja johdin sitä bändiä. Soitti yhdessä asemme sillassakin Suolahdessa, joka radioitiin silloin. Vieläkin jossain on se ohjelma, jossa mainitaan munkin nimi. Mutta se oli just ainoa tuommoinen aktiivinen kohta soittamiseen, paitsi mitä sitten levyjä soittiin aina lomilla ja niin edespäin. Sä et päässyt sitten viihdytysjoukkoihin, niin kuin monethan sieltä sitten poimittiin. Minä olen sitä tullut ajatelleeksi. Mä en ollut sotahullu silloin enempää kuin en koskaan ollut, mutta kyllä mä katson sen, että jos nyt on kerran sota, niin tehdään sitten tätä työtä. Mä uskon, että minä olisin viihdytyshommiin mennyt, vaikka olisi tarjottu, jos on kaikki silloiset huippumusko tehdä, oli kaikki viihdytysjoukossa, mutta ne oli myöskin, ne olivat käyneet ruotavikkeja, niin kuin Kotsinski ja Wärström, Kallon Valkman, ne oli nostomiehiä, ne oli koskaan ruotavikkeja ollut. Mä muistan hyvin tästä tulee puhe, mä olen kerran lomalla Helsingissä joskus 42-43. Niin tämä viihdytysjoukko, tai siis porukan sen päämaja oli, se oli se Lausu ja Salola, mikä se oli se johtaja. Se oli siellä Ruotsin teatterin talossa jossain. Minä sitten menin sanoa, että katsoin ne kaverit, ihan terve, niin mä menin sinne, niin ne katsojat jäykistyi hirveästi. Ja minä ajattelin, että mitä näköistä, mitä sanot, kyllä on sivu. Ne kaikki tuli selittää, että kuule, ei täällä ole yhtään vakassia, tiedätkö, että ei täällä ole, kaikki vakasta on täynnä. Minä sanoin, että en mä kuule tullut mitään vakassia kysymään, tuli vaan tervehtien kavereita. Ne pelkäs sitä, että mä tulen jaha änkää ne viihdytysjoukkoon. Mä ajattelin, että mä haluan yhtään änkää tätä. Soittaa kato täällä vaan, että mä teen muita töitä. Ne oli hirveän hermostuneet, että joku niistä oli mennyt vakassa, jos mä olisin halunnut sinne viihdytysjoukkoon. Mutta ei mun se kiinnostanut sillä tavalla. Minä elin omassa maailmassani musiikin parissa ja säätelin ja kirjoittelin ja sovitin ja tutkin amerikkalaista jatsia ja viikkimäärä musiikkia. Ja mieskuoro laulua, silloin mä perehdyin siihen pitkillä junamatkoilla Syvärille ja takaisin, joka kesti puolitoista vuorokautta, niin luin laulumista ykköstä ja kakkosta, ja kuinka mieskuorolle kirjoitetaan, mitä sitä on? Kirjoitit se jotain silloin mieskuorolle?
siinä. Kyllä, kyllä minä silloin sovitin muun muassa kansanlauluja, joka jossain sellaisessa kilpailussa joku sovitus Martti Turusen aikaan silloin, jossa isämaassa julkaistiinkin. Hae pois sun sormus oli yksi, joka on semmoinen soitotutkielma. Kun sä puhut tuosta vielä, niin sitten oli tämä 11 divisioonan sävelyskirja, jolloin sitten marssivin saada aika. Joskus 23. No mä tietysti sävelisin 4 kappaletta ja siihen tekstiin, mikä oli. Ja nyt tuli sitten kilpailun lopputulos, johon ensimmäinen palkinto toivon kärki, toinen palkinto toivon kärki, kolmas palkinto toivon kärki, neljäs palkinto toivon kärki. Sitten mä en muista, mitä sen jälkeen tuli. No, mä sain jonkun verran rahaakin, tietysti oli kiva, mutta rahasta 5, mutta mä sain loman 10 vuorokautta. Se oli niinku armeijan, koko armeijan vai? Ei, se oli yrityksen divisiona. Joo. Ja se loma, koitas arvaa. Loman välit oli 4-6 kuukautta. Ikään kuin hirvittävä ihmisen sorto vielä, mutta sota on sota. Silloin sota-aikana oli 2000 koko Puolustusvoimien sävelyskilpailua. Toisen voitti Aarre Merikalta jollain kappaleen, josta ei tullut mitään. Ja toisen voitin minä. Siis koko Puolustusvoimien? Koko Puolustusvoimien. Se oli 40? Se oli 23, en muista jompikumpi. Ja Auno Vierimä oli tekstintekijä. Se oli sellainen Marsilan pätkä. Mä tiedän sen muistaakseni nimi, joka sitten levitettiin, mutta ne on Stettinin edustalla vieläkin merenpohjassa siellä ne vahat. Et siitä ei sitten koskaan tullut mitään siitä, joka se voittaa. Se oli Marssi. Se on Marssilaulu, joo. Marssilaulu, joo. Stettinin edustalla ne on. Niin kuin monet muutkin vahat silloin niin. Sotakäden. Niin. Onko siellä merenpohjassa paljon sun soittamia vahoja? Kyllä, siellä niitä kymmenittä on. 42 konsultoidossa soitettiin, muun muassa tämä Y Names, jota mainitsit, niin sehän syntyi sillä tavalla, että siellä oli, soittiin kaiken maailman, muun muassa Kaunus Viera soittiin silloin sisään konsultoidossa. Ja Saarikkansa, siis se oli Fatserin levy, tämä Kaunus Viera, mutta tämä levy, kun myöskin soittiin, silloin me soittiin siellä bändi. Niin siellä sitten oli pohti, että tämän valssin pätkä, tämän pätkä, pitäisi olla joku amerikkalaisesti yli Fokstotti saada. Minä sen jossain ruokataululla sitten kirjoitin sen, siellä kappaleen ja Immonen Vilski soitti kitaraa. Ossi Aalto luisti, ei kun Hagelberg soitti rumpuja, Puttonen bassoa ja minä soitin pianoa. Ne mitä on se, voi ne mistä ne muut. Mutta ne sikerät pitää on noista Everglidistä. Niin se syntyi siellä, tehtiin siellä. Ja se eli kyllä aika kauan. Monet luulee, että se on se mun se eno, mutta ei se pidä paikkaa ollenkaan. Se oli myöhemmin. No. Tästä niin. Täytyy vielä kertoa yksi hyvä juttu, että tämä samanne levysoitto, niin sieltä oli pari kaverit, jotka soitti sitten vääriä ääniä, ja niistä sanoi, että kun tämä kärjen nuotista, silloin mä kirjoitin jo sovituksia paljon, kärjen nuotista, kun ei taas oikein selvää, ne epäselviä. Niin siellä on sitten Kalle Valkaava, soitti tenuri, ja mä kysyin Kallelta, että kuule, onko tämä epäselvä? Ei, tämä on ihan selvä. Tauno Kukko soitti trumpetti, ja nämä muista onkin hyvin. Että onko se vielä epäselvä? Ei tässä mitään epäselvää. Jaha, sitten jatkettiin taas, ja ne kaverit repisteli siellä sitten, ja kun ne koettiin panna syy Toivo Kärjille ja huonolle käsialalle. Myöhemmin selvästi että ne ei osannut lukea painottojakaan nuotteja, ja ne ei osannut soittaa suoraan. Silloin nimittäin oli nimenomaan suoraan soittaminen, niin kuin nykyäänkin. Ne, jotka soittaa nuotista suoraan, ne saa kaikki keikat. Ne, jotka ei soita nuotista, ne joutuu ulos. Priimavista soitto, se on kaikissa maissa. Ne, jotka pystyy soittamaan priimavista, ne saa kaikki tämmöiset työt ja muut. Ei saa koskaan mitään työtä. Tästä se voi tavallaan vielä kiittää sun isän, joka sun on pakottu sitten opiskelemaan sitten pienon soittoa. Ja... Kyllä. Ei siinä mitään. Joo, mä isälleni kiitollinen hyvin monesta asiasta jälkeenpäin. No mennäis vielä tuon sota-aikaan. Sä olit silloin naimissa ja sulla oli yksi lapsi, vai oliko se kaksi lasta? Vanhempi poikani syntyi 40. 40. Talous on lopussa. Niin, sulla oli kaksi lasta. Mutta tästä niin. Jos tästä kestää pari minuuttia, paatko sä kiinni toi vai? Niin, no. Tämä viimeinen jatsotieto kilpailu, kuunteletko sitä? En. Mikäs pyrkänä jatsoharjoittaja sinä olet? Kun minäkin jaksoin silloin istua koko ajan, soitin vielä pojalleni tuonne Nilsiä, että jaha, montas pitää saada. Mä en tiedä, mä olin jossain semmoisessa tilanteessa. Niin, se on kiva nimittäin, siinä voittoja sai 12 pistettä. Maksimi oli, jotain 24 tai jotain semmoista. Minä sain 2,5 pistettä, mistä mä olin jumalattoman ylpeä. Minä muistan, minä tunsin
yhden basunistin, niin on se Digi jota joku. Ja sitten mä tunsin, mikä musiikkilais oli, blues. Ja sitten mä tunsin yhden kappaleen, mä sain 2,5 pistettä. Mä soitin pojalle, niin jaha, montaks sä sait? Sain, hän ei koskaan alkuvuoksi perjää, hän sai 11 pistettä, kun voittaja sai 12. Se, siis koko Eurooppa. Se on kyllä uskomaton saavutus mun poikani. Siis, hän sai 11 pistettä, jumalauta, ilman mitään avuvälineitä. Onnittelin kyllä, se on kova kaveri. 11 pistettä silloin, kun Euroopan mestari saa 12. Joo, ja minä, siis sentään tiesin 2,5 pistettä saan, mä olin hirveä ylpeä. No joo, kyllä siis joskus sama mullakin, että kyllä on sellaisia, mutta alkaa rapistua. No totta kai se rapistui, mä en tiedä uudesta musiikista mitään, mutta vanhasta kyllä sen verran tiesin. Niin. Vitsi, ne joo. No se, niin, sä olit tosiaan, olit jo silloin perheellinen tuossa ja sulla oli sitten niinku perheen elätettävänä kanssa. Kyllä. Ja sä olit tietysti, se oli aika kova aikaa siinäkin mielessä tämä. Oli se mun vaimo, oli kotona tuota laihilla, molemmat sodat ja hoiti siellä lapsia ja Reisasen syveri ja laihien veljestä. Niillä sotakouspalkoilla ei kyllä hurraamista ollut ja se just teki se, että kun sota loppui, niin mä olin täysin rahaton ja täysin kaikki. Olipa kun ruveta taas soittaa vaan työväentalolla perkele, mikä mä oot. No mitäs teillä, oliko teillä koti Helsingissä kuitenkin sitten silloin? Ei ollut, me luovutettiin väliaikaisesti jatkosodan ajaksi. Päivän aikana asuttiin, luovutettiin se yhdelle laihalaiselle leskirouvalle. Kiva kun sota loppui, niin me menin sitten sinne ja tehdään, että nyt me tullaan taas asuvasti, niin se veti ovenkin. Ei ollut asuntoa. Vaimo oli laihalla ja kaksi lasta oli siellä. Sitten saatiin, siinä oli hurttiukko siinä alakerrassa. Saatiin sitten muutaman kuuden perästä kylpyhuone eteinen ja pikku keittiö. Siinä me asuttiin sitten muutama kuukausi ennen kuin sitten saatiin vapaa huoneesta. Joo. Kova homma. Kova homma se on siinä. Ei ole asut. Työtä onneksi kyllä tuli heti kyllä. Niin. No mennä siihen sitten se sota sitten niin kuin loppu, kun se loppui ja tota... Se loppu luo, kiitos joo. Niin, se oli sitten jonkun verran sellainen tämmöisen rästiin sitten sulla oli. Ja siellä oli yksi episodi sodan aikana, silloin sä saat sen kosketuksen niin kuin Repe Helismaa. Koska luin sen täältä jostain. Joo, katsot, ihan alikäisesti Reino Helismaa, mutta tämähän näppärä veikkaa. Joo. Jossa on muun muassa tuossa Helismaan kirjassa yksi värssy, mitä silloin sensuuri poisti. Mä ajattelin, että tämähän on näppärä veikkaa, tuosta hengissä selvitään, niin Jumala, tämä kaveri täytyy ottaa yhteen. Se oli joskus jatkosun aikana kanssa. Jatkosun aikana, joo. 43. Mä en muista, että kuinka se Helismaan kanssa ensimmäinen kosto tapahtui. Se sitten näissä levitysopissa, jaa, ensimmäinen levitys taisi olla tuota... Just lukkari tyttären pihalla. Ensimmäinen yhteyden, mutta mä olin kyllä levityksessä joutunut säästämään Helsingistä kyllä jo, että mä tunsin hänet jo silloin ennen tätä ensimmäistä yhteistä työtä. Ja se oli kyllä aivan loistava veikko. Joo, no, sä silloin panit siis muistiin sen, että joo, tämä on sinne veikko. Joo, tämä nimi, joo, kyllä. Vielä kyllä. Päästään pois, niin... Hengissä, joo, täytyy ottaa yhteyttä, joo. Koska mä älysin sen ruudullinen kyvyt, se näkyy aivan selvästi. Siellä oli monta muutakin hyvää ruudun, mutta ei mitään niin nimekästä ollut siinä kirjassa kuin Helsingin Helsingin. Ja sulla oli niinku puute sanoitteesta silloin, että... Oli, silloin Kerttä Mustonen kirjoitti ja sitten Helena Eeva kirjeenvaran kautta, mutta mä halusin tietysti jotakin muutakin, kuin mitä näkyy. Helena Eeva oli kyllä ammattilainen, mutta se oli enemmän runoilija. Ja Kerttä Mustonen oli kaikissa yhteydessä sanottuna amatööri, joka siis hallinnut tekniikkaa. Eikä sanonut asioita just sillä tavalla, mitä mä tosi alitaidossa ajattelin, mitä Helismaista sanoi kaiken sen. Terve. No tässä kuitenkin, kun sä tulit sitten siviiliin, niin pääsit sitten sieltä ja tulit Hesaan. Ja sulla ensimmäinen tietysti oli se, että yrittää saada niinku perheen asiat kuntoon, niin kuin kaikilla muillakin tietysti ollaan. Joo, sitten me saatiin vehtelijä asunto siinä sitten ja sitten mä menin työväentalo soittaa tuossa Erkkihan Mendiin. Soitti kaikki silloiset tyypit, Onni Hovi, Oonoma, Kristiansson, ei kauhean musikaalinen tenosaksu voi soittaa, kun soitti Kurttoon, mutta sitten tuli Uskovais, kun liittyi Saalum seurakuntaan ja soitti vuosikausia siellä Hadoria. No mites tässä oli kuitenkin, nyt oli se vaihe, että sodan aikanahan oli aika voimakasta rasismia Suomessa ja oli esimerkiksi vastustettiin neigerimusiikkia. Nimenomaan joo. Mutta just tämä Jaakko Furman, niin se Jam ja tämä lehti, ja tämähän oli, ja ruotsalaiset koululaiset, ja tämä
eliittipiirit, ne harrastivat silloin jatsia kyllä näissä täällä Kottoklavia, jossa mäkin sotakana joskus kävin. Todella annatko siellä harrastaa, mutta silloinhan ei jämärkkänässä musiikkia, ei silloin muodissa, ja Saksalta musiikkia soittiin, vaan radio soittiin. Äärästä veriä sitä. Ja se on sulle vähän vaikeaa aikaa siinä mielessä, että kun se... Niin joo, en mä sitä oikein tykännyt. Tietysti kyllä mä myönnän, en mä saksamaista mä kyllä koskaan ole tykännyt, enkä saksasta musiikista, mutta kieltämättä silloin, että nämä Varum, sehän on sota-aikainen juttu, ja tuota, tämä Baidin varsin ilmaisen syön, semmoinen loistava soitotutkimus, Makkeen meni sävelys molemmat, Makkeen sävelyksiä. Ja sitten ne silloiset tangot ja muut, niin kyllä ne musiikkina on hyviä, mutta silloin kun Saksmanni soitti silloin, oli ne tassamuset, ja siitä ei kyllä tullut silloin mitään. Jälkeenpäin on joku verran tullut, mutta ei sitä yleensä tullut. Ne on toiset miehet. Ja valkoista ei yleensä ollutkaan. Paha mieltä, kun tuommoisia puhuu. No joo, ei muuta niitä, puhutaan, mennään 45 ja Erkki on Vendi ja tuota. No se oli aika ankeeta aikaa sinänsä, että jos mennään vielä takaisin, ja sä tuut siis reppuselässä sieltä rintamalta ja perhe niin kuin siellä. Joo, mutta töitä tuli heti siinä. Erkki on Big Bandissa, se oli kyllä aika loistava aika. Miten musiikkia te rupesitte soittamaan siellä heti? Amerikkalaista leikasta. Kyllä siellä jotain tangoakin soitti jossain vaiheessa, mutta se oli ihan sivuuttu. Amerikkalaista. Joo, se ei ollut pannassa millään lailla. Se oli jälkeen, niin, silloin enää ei, ollut, ei. Silloin saksalaista se loppukin heitettiin helvettiin, koska se ei ollut enää monessa. Amerikkalaista vanha Evergreen ja Erik, jos sovitut sä niitä. Mä tein myöskin, Erkkihan oli Ossi Aallolle silloin hyvin paljon. Mitä mä soitin siellä puolitoista vuotta. No mitä sitten, mennäs vielä tähän, että sulla oli se lappu taskussa, missä lukisit, että ota yhteyttä siihen Reino Helismaan. Niin, mulla on se päässä. Niin. Se oli päässä, niin. Sitten vaan näissä gameissa ja levyytyksissä muissa tutustuttiin sitten ja tämä varsinainen yhteistoiminta alkoi Helisman kanssa sikäli, että se oli ollut lenkillä silloin Rautavarannassa. Ja tuosta Rautavaraan tuli Ahnor henki ja sanoi, että jaha, mä lähdenkin yksin. Ja sanoi Repelle, että jaha, et tulekaan mukaan. Repi oli just silloin ostanut sen puistolan talon. Oli saatavasti veloissa ja keikolla saa rahaa, vaan Trumbar oli keikolla Tanneri ja lauta ja muuta, niin se oli vähän oikein. Niin se oli hyvin huolestunut sanomaan, että mitä saatana hän teki. Tästä on jälkeenpäin Rautavaran kanssa puhuttu ja se on itse ottanut sen juuta. Se oli Repen menestys alku, niin kuin tavallaan olikin. Mä Repen, että ruvetaan tekemään ralleja. Jaha. No, Repen kirjoitti vain kuplettia pääasiassa, mutta kirjoitetaan joku tangon pätkä, joku valssin pätkä ja tehtiin muutama laulu näitä meidän muu. Rovaniemen Marttilta ja kaikkea muita. Ja Repi vähän tietysti aina olisi irvisteli, mutta kyllä se sitten teki ja ammattimies kun oli ja tekniikka hioutui siinä salaman nopeasti ja ideoita ja muuta, sitä Helsingissä ei koskaan puuttunut. Niin se laittoi tässä samalla innolla sitten kaikenlaista muutakin käyttömusiikkia, jota tarvittiin ja siitä se lähti. No teillä yhteistyö lähti sitten pyörimään jopa aika hyvin heti. Kyllä se lähti. Ainoat kannot kaskassa oli mun vaimoni, joka ei Helismaa toki tykännyt, ja Helismaa Rovaniemeä ei myöskään tykännyt minusta. Mutta meidän yhteyttä tähän ei ole ollenkaan. Mistä tämä muuten johtuu, tämä naisten... Minä en tiedä. Helismaa tietysti oli semmoinen luonnonlapsi tavallaan. Ne tuli meillekin sovittua tähän nyt tehdään työtä, se tuli heti keittiöön, ja ne havitti sen sitä voileipää, ja söi ja joi silloin, kun se oli nälkeä ja jano, ja vaimoni ei oikein tykännyt tästä. Se oli, mutta minä tietysti... Taiteilija on taiteilija silloin, mutta taiteilijan tavat ei se mua häirinyt ollenkaan. Jostain syystä Helsingin rouva ei tykännyt myöskään minusta, ainakaan vilpittömästi. Eikä Helsingin lapset tykännyt, jostain syystä en tiedä sitten. Vaikea sanoa. Mutta meillä synkkäs on koko ajan. Ei tarvitse mitään selittää. Me ymmärrettiin jo siinä muutaman vuoden jälkeen jo puolesta sanasta tai ilmeestä jo mitä toinen tarkoittaa. Se meni oikein hyvin. Ja Repelhän oli ihan kai alusta oli aika hirveä rutiini tässä, että sehän kanssa teki. Oli ehdottomasti. Piru yleislaikas tyyppi oli. Sehän pisti suoraan kirjoituskoneelle mitä tyyliä hyvänsä. Homeruksen tyyliä, Kalevalan tyyliä, mitä hyvänsä suoraan kirjoituskoneelle, mistä hyvänsä aiheesta. Hirvittävän nopea. Ja te teette tosiaan aika nopeasti yhdessä. Kyllä. Minusta se on jotain lenkinä joskus ollut, kuinka nopeasti sävisit jotain. Piti sanoa, jotain puuttu, niin... Kyllä. Sitä tietysti, eikä se ajasta kiinni, se on. Mitä syntyy, niin siitä se on kiinni, just tämmöistä hommaa. No, toi sodan jälkeen oli aika hankala
levyalalla silloin ei ole matskua materiaalia eikä voitu tehdä levyä koska ei aina oli se me rikki firma että se on se ylkäse firma koska lähitelle valu fatsakin. No niin. Joo. Niin, niin siitä että se sodan jälkeen oli aika ankeita että silloin ei paljon levyä pystytti tekemään, että rytmi oli ainoa. Rytmi oli ainoa. Sointo teki myöskin. Joo, kyllä, mutta se oli sehän se ei kuulu tähän suuriin levytuottiin. Ne teki soitu jotenkin niin kuin hapsikatta näkään, mutta rytmi oli sitten, jolle mäkin sitten tein. No se systeemi oli silloin se, että sulla piti olla vastaava määrä levyjä, kun niin sä oli ostamaan niin näin oli, vaihtokauppa. Ja jolloin jo hävisi paljon näistä kovista levyistä tähän vaihtokauppaan. Joo. Ja levyjen taso oli aika huono, se ne jauhettiin sitten uudestaan massaksi, että etikettelin päivineen sinne. Joo. Ja sä, laatu oli aika heikko. Sä olit heti mukana aika aktiivista silloin niissä levytyksissä. Minä joudun tämän just tämän Ylkäsen putiikkiin. Se oli kiva, kun sota loppui, niin minä sitten menin. Mä olin kirjoittanut tämän Evertkinin sovitukset, mitä no. Olen Virtalla ole muuta. Ja 300 markkinaista maksettiin kappale. Muistaisin, mä olin kirjoittanut, että joku aina lasku tuotui 10. Mä menin Ylkäsen toimistoon ja Ylkänen puhui puhelimessa. Ja mikä sä nimi oli? Rafael Ylkänen. Diplomi-insinööri. Elää vieläkin Munkkiniemessä. Sitä voisi kyllä haastatella kyllä näistä vanhasta asioista. Joo. Ennen kuin se kuolee. Niin tuli puhelimeen, mä sitten rupesin katselemaan seinällä, että oli levyjä siellä oli, niin eikä huomannut, että se Ylkänen lopetti puhelun. Se ärjäs mutta mikä se mies tuot? Mä ajattelin perkele, että toi jätkän kanssa mä en kyllä ikinä ole missään tekemään. Minä ajattelin, että minä olen Liminen Toivon Kärki, mä ajattelin, että teille 10 sovitusta ja minä haluan rahat 300 000. Rahat tuli. Mutta sitten mä siellä olin, Martti Piha oli silloin se töissä. Ja Kei Istom oli asiantuntijana ja tämä Alvar Anström oli asiantuntija silloin siellä. Mutta sitten vaikka se alku oli vähän tämmöinen opituinen, niin siitä sitten vaan mä rupesin tekemään erilaisia rallia ja rupesin levittämään siihen Henri Thierin kanssa ja Olo Virran kanssa ja Ruverin Erin kanssa. Ja sinne mä joudun sitten tekemään nimellä ja sittenhän se joutui, kun se huijasi Fatseria. Siellä oli tuossa pianoterässä, tuossa siellä oli se Mattisutolainen ja se muuta, sehän teki silloin kun Fatseri ei voinut pressata levyä, kun ei ollut Fatseri, sehän siellä teki Fatserin henkilökunnan Fatserin tiloissa Fatserin rahoilla levytukulle. Fatseri siellä myi niitä mustasta.